Moi. Kello on 8:30. Mä menin 5 nukkumaan tuossa eilen 5 päivällä ja mä heräsin 1 yöllä. Ja niin, kello on nyt 8:30. Mä oon tässä katsellut videoita, kuunnellut musiikkia ja pelannut vähän. Katon Team Fin Gamers. Ootas kun mä osun. Siinä. Käykää ihmeessä katsomassa se hieno kanava. Vittu. Sitten kuuntelin tämmöstä Ampere Set It Off. Kuinka pudottaa kamerakäistä. Ja ei mulle tässä varmaan hirveästi muuda. Mä lähden varmaan sitten, kun tuo päivä tosta valkenee, niin lähden pihalle kavereitten kanssa ja se kaveri katsoo tätä videoa. Aika jännää. Mut joo, ei mulla tällä kertaa oikeastaan muuta. Ai niin, toi mun kissa oli vähän sekaisin vissiin tänään. Se tuossa on tuo ovi. Tommonen ovi. Se oli tuossa mun sängyllä. Tossa noin. Se juosi tosta päädystä. Hyppäsi tosta. Tuo ove. Se kiipesi tonne päälle tosta. Mä en tajua miten se teki sen. Sitten se oli tuolla päällä vähän aikaa ja sit mä en mennä saada sitä pois sieltä ja ei jumalauta. Mut joo. Se on varmaan ensi kertaan M.O.